No niin. Useampi teistä haluset ja vähän tämän platformin ulkopuolella, kun mä kyselin ihmiseltä, että mitä täällä pitäisi tehdä, ehdotte, mun pitäisi virittää tää. Vaihtaa tää kaikki pois. No. Pistin ole pähkinää hampaaseen ja mä en tiedä, mikä lauta tän sopii. Ja niin edelleen. Täällä on tää DDR, mitä tää oli? Kakkosta vai ykköstä? Ykköstä. No niin, hyvä. Niin. Soppatorre mä oon ottanut sitten pois ja pari ruuvia, et ei kai tässä muut sitä ota, kun ottaa tästä helvetikoneesta toi irti ja tyhjentää. Mä voin sanoa, että mikä ikiihana konsepti on tämä. Tää on tässä niin jumissa. Tää on tiellä kaikki. Mä en tiedä, miten helvetillä ne on saanut tämän paikallensa. Tai tiedän, ne on pistänyt ton virtalähteen. Ensin johdossa ne on pujottanut tän satana elämää paskemaan. Ei mulla mitään näin. No, ei muuta kuin irti vaan ja hittoa vaan. Se on edelleen yllättää. Mä en tiedä, kuka helvekko tätä on veivannut. Mutta täällä pohjalla on yksi jumperi. Mistä täältä emolevystä se on mahtanut aluperi lähtee irti? Ei mitään tietoakaan, eikä mitään kiinnostustakaan. Mä pudotan tämän nyt tohon päälleen pystyyn tonne mun selkäni taan, mihin mä oon kerännyt kaiken mun tämän jätteen osat. Sillä mä en aio käyttää mitään muuta kuin pelkkää runkoa ja noit rungon johtoja, mihin tulee valot ja katkaisijat. Tää saa lentää nyt on noin. Te voitte se tähän videon alle kertoa, mitä te haluatte, että mä teen tälle. Mä ajattelin pistää tää koko helkkarin laitteen ämpäriin, missä on suolavettä tai jotain, mikä syövyttää tämän masinan ja aivan täysin. En tiedä, mitä se vielä on, mutta jotain pahaa mä ajattelin tällä kehittää. Tämän torven mä haluaisin ottaa ihan vaan toiseen koneeseen, ihan vaan because of laughs, mutta enpä tiedä. Tää ei ole ihan niin helppoa, koska tähän koteloon ei ole koskaan suunnitella tänne sopii mikään muu. Tää ei mulle vielä sovi, tän, mikä on tosi persästä, kun mä just reveisin sen tosta irti. No kokeillaan jotain toista sitten. Eli siis, mitä me tehdään on se, että me asennetaan tämä saatana hirviö tänne. Ja sitten me yksinkertaisesti yritetään sarvaa kaikki jotakuinkin erittäin sopivasti hienosti toimimaan. Ja sitten me asennetaan tähän vihdoin viimein se Windows 2-tonninen. Mutta nyt on semmoinen asia, kun mä meinasinkin jo sanoa, eli aloitan tämän juttuni alusta. Eli me tehdään tämä todella siististi ja asiallisesti. Takaseen auki. Pitäis varmaan hitsata se takaisin, mut fuck it. Perfection. Haluaisin huomauttaa heti, että
tätä tehdessä ei käytetty muuten sitten unssiakaan, mitä tulee ammattitaitoon. Ja tosiaan mä vaan leikkasin jostain kotelosta takalevyn ja emolevyn osan. Ja kerran sitten hitsasin sen tähän koteloon. Vailla minkäännäköistä sääliä tai mitään muutakaan. Sitten mun tuli vasta myöhemmin mun tuli mieleeni, että eihän tähän sovi virtalähde. Joten mä otin siitä samanlaisesta kotelosta, pistin sen ylös alaisin ja hitsasin sen siihen. Ja muistin samalla, että mun täytyy saada johdokki tänne, älkää kattoko noita saatana hitsauspaakkuja, koska niin kuin sanoin, että mä en edes yrittänyt. Mä mietin, että johdot täytyy jostain saada, joten mä tein tommosen näppärän luukun, josta johdot voi pistää tähän hienon Fujitsu Siemensiin. Mutta koska tässä ei ole vielä tarpeeksi tapahtunut minkäännäköistä pyhäin häväistystä, niin kai mä yritän sovittaa tänne osat ja... Tämä on aika ihmeen suorassa, ottaen huomioon, että mä pelkällä noin niin kuin silmämunalla katselin, että tosta rälläkällä tosta hitsaan sen tohon. Tuo on aika suorassa se, että miten tuo emolevy on kiinni. Me ei puhuta siitä tässä tällä kanavalla ikinäkään, mutta sanotaan, että mä löysin vanhaa tollasta jouluista teippiä, mikä nyt estää tätä konetta syttymästä tuleen, kun se laitetaan virtalähde, joka muuten on seuraavaksi. Seuraavaksi vuorossa mä voin sanoa, että tämä hieno teline, jonka mä vaan hitsasin paikalleen, leikkasin toisen kotelon pohjasta tähän, niin on yksi niitä asioita, mitä mä en odottin ihan innoa, mutta pistetään nyt paikalle, sen saadaan taas nauraa sillekin. Tää on oikeesti just niitä laitteita. Mitä kauemmin sä katsot, niin sitä pahemmaksi tää vaan muuttuu. Tässä tapauksessa, mitä pidemmällä mä tätä teen, sitä pahemmaksi tää vaan muodostuu. Jos teistä joku miettii, että onko tässä jotain rälläköitä niin, että onko siinä kenties teräviä pellireunoja, mä voin sanoa heti, että on, koska mä aukasin sormeni, kun mä pistin johtoja. Ja mä voin sanoa, että mä en ole ikinäkään koskaan, mä en ole kasannut tietokonetta niin, että virtalähde on ulkopuolella ja että johdot tulee suoraan kotelon läpi alas. Mutta hei, nerokkuutta mun suunnitelmissani. Kuule, siihen tuli tuuletin reijäkki, että se ei kärähdä. Mä en ihan oikein usko. Mutta hei, kaikki ruuvipaikatkin oli kuule kohdallaan, mikä on todella erikoista. Tää on niin ammattimaisesti, kuulkaa, hitsattu paikalle. Ja nyt, ja mä valitsin ton virtalähteen, koska siinä oli pidemmät johdot ihan vaan sen takia, että jotta tää paska olisi vielä vähän paskempaa. Toi mun täytyy pistää, kuulkaa, nyt sit nää johdot kiinni. Ja sitten me voidaan tehdä ensimmäinen kylmä starttaus ja katsoa, meneekö toi etupaneeli enää paikalles. Ja kokeen lähteekö se starttaa, kun tuleeko siihen kuvaa. Pistetäänkö näytöohjain siihen joku saatanan järjettömyyden huippu tai joku. En mä uskalla pistää kauhean painavaa, siihen tuli mieleeni, koska toi emolevy on kii pelkällä pyhällä hengellä, masennuksella ja tyhjillä toiveilla. Mä hiukan epäilen, miten nämä mun ruuvipaikkani mahtaa osuu yksi yhteen, mutta no sekin selviipi. Pistäis vähän johtoikin ja katsotaan näytöohjan ja sitten katsotaan, miltä se sitten näyttää. Ei tainnut ainakaan aina paremmat rupeaa näyttää. Vai rupeisko? Jos te nyt mietitte, miksi tuosta puuttuu ruuvit. Johtui siitä, että mä aloin pistää tämän raudan ensin, ennen kuin mä laitoin näytönohjaimen, joka poksahti paikalleen, ja mä voin sanoa, että tämä on siellä lujempaa, ja tämä pitää koko emolevyä tällä hetkellä kiinni. Se on 560 RX-asukselta hyvin paska sellainen, koska mä en halunnut pistää tää yhtään pidempää, johtuen siitä, että mä pelkään, että toi emolevy lähtee tuossa takaisin irti. Mutta nyt mun täytyisi ruuvat nämä kaikki paikalles, että toi emolevy pysyy paikallas. Kyllä. Näytöohjaimen ruuvit täytyy pistää paikalleen, jotta emolevy pysyy paikallaan. Mimmonenhan tuuletin tähän mahtaa mennä?
Koska siitä on puolet pois. Haluaako joku arvailla? Mä rupean pistämään noita ruuveja. Toi emolevy ei ole ensinnäkään suorassa. Mikään tässä vehkeessä ei ole enää suorassa. Ja täällä on kaikki semmosia kohtia, mikä epäilyttää mua aivan helvekosti. Mutta koska te, rakkaat katsojani, niin mä pistän nyt tähän virtajohdon ja katsotaan, että puuttaaks tää vehje edes. Mä voin sanoa, että mun epäilykseni on aika korkeat, että enemmän sen puolella, että räjähtää, syttyy palamaan, kuuluu pff, tai jotain. Vielä tapahtunut mitään. Mä ihmettelen. Vähän pölyä. En yhtään ihmettele. Tuleeko joku näytöohjain? Tämä luonnoton, teknologisesti hyvin arveluttava läjä paskaa mun työpöydälläni puuttaa. Lyödä siihen kiintolevy kiinni. Mä en tiedä, rupeeks mä asentaa sen Windows 2 tonnista. Mä ajattelin edes, jos nyt jotain saadaan edes. Ja peltikin ja omaiset on osittain nähnyt ja ei ole ehkä tykännyt lopputuloksesta kauheasti. Mä pistin nyt sen tämän Fujitsun oman kiintolevyn paikalle, oman CD-aseman kortin lukeen, mikä muuten ei sovi tänne. Vähän näppäimistöä hiirtä. Jos te mietitte, Matusvare, miksi sä et paina tota tonne loppuun saakka, johtuu siitä, että sieltä tulee emolevy vastaan. Koska tää emolevy ei kuulu tähän koteloon, se ei sovi tähän koteloon, niin se on nyt näin. Nyt me lyödään kone päälle ja katsotaan ihan piruuttamme. Mitä tapahtuu? Ei mitään. Miksi ei tapahtunut mitään? Pistä virta päälle. Nyt voi tapahtua jotain. Mainittakoon, että tämä on ehkä yksi pelottavimpia bildejä, mitä mä olen koskaan ikinäkään eläessäni tehnyt. Se, että toi. Ja huomasin muuten, että tästäkin emolevystä on patteri loppunut. Aika erikoista, että se ei lähtenyt tekemään mitään. Pistäisi default values ja virhe ladattaessa käyttöjärjestelmään. Kuulostaa tutulta. No, ei siinä mitään. Saataiskohan me tähän, kun käyttäisi joku nopea. Sanotaan vaikka Linux tai joku. Olisi aika jännää. Koska 2 tonnista te haluatte, että tämä kerta päivitetään. 2 tonnista mä en rupea tähän tunkemaan, koska sitä on jo kokeiltu. Joten kokeillaan Linuxia ihan vaan, koska mä voin. Ihan semmoinen uskomattoman fantastinen ongelma on se, että tämä laite ei osaa käynnistää CD-asemalta. Tai siis se osaa käynnistää siis tuolta... USB:n kautta. Jostain syystä se ei myöskään tykkää käyttää tuota CD-asemaansa mitenkään. Mä muuta sain kotelonkin kiinni. Hahaa, älkää kysykö mitä. Vasaralla. Ja toi. Joten seuraava askel, mikä me tehdään, on se, että mä pistän 100-asemalle flässään Linuxin ja yritän saada se sieltä starttaamaan, että se asentaa sen tähän. Joo, se löytää, että sillä on 100-asema, mutta se ei osaa puutata siltä yhtään. Eli nyt mä joudun siis, mun täytyy sit etsata Linuxi IDE, annas kun mä mietin nyt, IDE-kiintolevylle, että mä löydän sellaisen vielä jostain, kun on jumalaton ihme, IDE-kiintolevylle ja sieltä toivoa, että tää käynnistää sen sieltä, että se asentaa Linuxin. Tuskin, sanon minä, kokeillaan.
mä olen elämässäni etsannut useamman Linuxin ja kaikki USB-kynillä, kaikki mikä niihin yleensä menee. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä etsaan täysin suoraan vanhalle IDE-kiintolevylle. Mä voin sanoa, että se errorien määrä, mikä toi ohjelma antoi mulle, oli todella mukiin menevää. Jos tää toimii, jos kone lähtee käymään, että siinä on käyttöjärjestelmä, niin mä voin sanoa, että it's a win, mutta mä edelleen hiukan epäilen, koska toi laite, toi kotelo pelkästään, niin musta tuntuu, että se on kirottu. Se on pakko olla kirottu. Linuxi yrittää tehdä jotain. Ja tää laite vielä lähtee ihan ominavuin käymään, mikä on ehkä seuraavanlainen ihme, mitä mä... Mä en ole koskaan törmännyt tällaiseen, että tää... Siis... Mua hirvittää ajatuskin tästä, että mä olen luonut tällaisen laitteen. Mä tiedän nyt, miltä tohtori Frankensteinista tuntui. Ja ehkä vähän Oppenheimerikin tulee tähän, sillä koska kattokaa nyt sitä. Tää vehi on todella äänekäs, koska musta tuntuu, että toi haluaa kuolla. En yhtään ihmettele. Minäkin rukoilisin, että kill me! Tämä toimii, mikä mua nyt, mikä on ihan vähän häiriintynyttä. Ainoa ongelma on se, että tämä on asennus disketti, niin sanotusti. Mut hei, järjestelmä toimii. No niin, siinä se kuulkaa sitten on. PC suoraan helvetistä. Mä voin sanoa, että yrityksistäni huolimatta se ei siitä juurikaan tilanne muuttunut. Kyllä, siitä tuli parempi, mitä se oli. Mutta sanotaan, että se on tässä. Linuxi, kuulkaa hieno. Hieno wifi-anteeni. Sitten itseasiassa löysi meidän netin tämä upea hai-evä tuossa päällä. Mutta sillä ei päässyt pelaamaan Doomia. Ja toi, mun täytyy sanoa, että nyt. Mä olen sanonut ihan tarpeekseni tästä. Tämä on nyt tämä viimeinen jakso. Mutta me päivitettiin se huomattavasti paremmaksi, mitä se oli. Ainakin sisäisesti. Ulkoisesti en niinkään tiedä. Mikäli joskus tulevaisuudessa, olipas se kuuma, mikäli tulevaisuudessa mä keksin tai löydän, koska mulla on noita IDE-kiintolevyjä aivan hirveästi ole, ja tää vehje syö nyt jotain käyttöjärjestelmää, mitä se ei nyt suostu asentamaan, koska mulla on tähän diskettiasemaa aika. Mulla on diskettiaseman johto kyllä, mutta mulla on asemaa. Tai on, mutta jossain tuolla varastossa, en lähde sitä nyt kaivamaan, niin sanotaan, että tämä on nyt tässä. Mikäli jotain tulee, niin tätä projektia jatketaan, mutta pitemmittä puheitta. Mä olen ollut Matusvare, tää on ollut V-Loki. Me tullaan näkemään tulevissa videoissa. Se on moro.